Mutta kiitos Jumalalle, että on saatu olla täällä ja kaikesta niin kuin saa iloita ja riemuita, kun saadaan olla veljet ja sisaret tässä yhdessä. Oli mahtavia lauluja ja oikein sai riemuita, kun äijettä, Everik ja Iisak. Siinä on sitten kuule valtava hallelujaa. Seuraavaan Pohjois-Karjalan kiertueen. Iisakin joku hiihtoloma tai joku tai mikä sopisi siihen. Joo, mutta rukoillaan tähän vielä. Joo, Isä, kiitos, että me saadaan olla tänään täällä tässä ihanassa paikassa, jonka sinä olet valinnut meitä varten tänäkin iltana. Sinä olet, Isä, kaikki tänne tuonut nimeltä juuri kutsuen. Jokainen, joka on tänne tullut, on sinun kutsumasi. Ja me olemme täällä saaneet olla, Herra, sinun johdatuksessasi tänä iltana. Ja Herra, kiitos, että me saamme olla sinun rakkaan poikasi Jeesuksen nimessä täällä koolla. Emmekä halua koroittaa mitään muuta eikä ketään muuta kuin vain Herra Jeesus sinua täällä. Olemme saaneet täällä jo ylistää ja valvoa ja kiittää Herra sinua kaikesta. Ja me tahdomme tänäkin päivänä kiittää siitä pelastuksen armosta, jonka olet antanut meille. Ja Herra, jos joku tänä päivänä videon toisella puolella tai läsnäolijoista ei ole saanut ottaa vastaan tuota pelastusta, tuota ihmeellistä lahjaa, Herra, sinulta. Tänäkin päivänä, Herra, sinä kutsut pelastukseen. Tänäkin päivänä, Herra, sinä ojennat auttavan kätesi ja kutsut tulemaan sinun tykösi. Ja sinä olet kantanut kaikkien synnit Golgatan keskimmäisellä ristillä. Niin sinä tänäkin päivänä annat synnit anteeksi jokaiselle, joka huutaa avuksi Herran nimeä ja pyytää syntiensä anteeksi. Vain yksi askel sinulle, ystävä, joka katsot. Vain yksi askel tänään, tänä iltana, kun sinä katsot, vain yksi askel on tulla armoon osalliseksi. Ota se nyt rohkeasti, ota. Olet jo kauan kulkenut siinä ovella kurkkimassa. Olet jo kauan kuunnellut saarnoja ja olet kauan kuunnellut, kuinka uskovaiset puhuvat ja elävät, katsellut heitä. Mutta tänään on yksi askel enää sinulle otettavaksi. Ota rohkeasti tuo askel. Anna koko elämäsi Jeesukselle. Anna koko elämäsi Jeesukselle. Tänä iltana Herra kutsuu sinua siellä videon toisella puolella. Ja sinä saat tulla Jumalan lapseksi. Rukoilet sydämessäsi. Huudat huulillasi. Ihan miten vain Jumala näkee sinun sydämesi. Anna Jeesus minulle minun syntini anteeksi. Ja niin hän antaa sinun syntisi anteeksi. Ja puhdistaa sinun syntisi täydellisesti kaikesta vääryydestä ja vapauttaa. Jeesus kutsuu sinua. Isä, me kiitämme, että sinä johdatat tänä päivänä. Ja anna Herra ne sanat, jotka olet jo Herra tänne paperille antanut minulle tämän saarnan. Anna minulle viisautta puhua nämä oikein. Ja avaa meidän sydämet kuulemaan sitä, mitä sinä tahdot itse kullekin puhua. Kaikki kunnia ja ylistys sinulle, rakas Jumala, Jeesuksen nimessä. Amen. Joo, mutta koin eilen saavani tätä tilaisuutta varten sanoman ja saarnan ja ajattelin, että tämä on nyt sitten joko täällä oleville tai sitten siellä videon toisella puolella ja ajattelisin näin, että Jumalapa tämänkin tietää parhaiten. Meille toivon mukaan tämmöinen otsikko on tuttu siinä mielessä, jos olemme eläneet uskossa ja Raamattua lukeneet, niin tämä otsikko on tänä päivänä, että luovu elämästäsi, että löytäisi iankaikkisen elämän. Jeesuksen seuraaminen on radikaalinen teko, mitä ihminen voi elämässään koskaan tehdä. Se vaatii sinulta ja minulta kaikesta luopumista Jeesuksen tähden. Mutta jos me luovumme kaikesta Jeesuksen tähden, niin me löydämme iankaikkisen elämän yhdessä hänen kanssaan. Ja saamme enemmän kuin menetämme. Monin verroin enemmän. Amen. Enemmän kuin voimme sitä millään mitata koskaan. Koska mihin me vertaisimme? Mihin me voisimme verrata tätä iankaikkista elämää yhdessä Jeesuksen kanssa? Emme mihinkään. Siihen ei ole mitään vertailukohtaa. Mikä voisi olla tällaista tai sellaista tässä ajassa tai tässä maailmassa? Että vaihtaisimme ihan kaikki sen elämän siihen. Totisesti. Ei mitään. Ei mitään sellaista. Mutta silti surukseni me joudumme toteamaan, että monet pitävät edelleen kiinni tästä
kaikesta turhuudesta. Kaikesta turhuudesta, joka kuitenkin lopulta on kaikki talletettu tulelle. Kaikki palaa täällä poroksi, emmekä me mitään saa mukaamme. Emme mitään, emme edes vaatteitamme saa mukaan. Alastona tulimme, alastona lähdemme. Ainut asia on sielumme, joka tähtee täältä ihan kaikkisuuteen. Joko olemaan Jeesuksen kanssa iankaikkisesti, jos olemme luopuneet kaikesta hänen tähtensä, tai jos pidämme kiinni sydämemme tähän maailman kiintyneenä. Ja mitä siinä on, kuten kävi Lootin vaimolle, niin sielumme joutuu iankaikkiseen kadotukseen. Iankaikkisesti eroon elävästä Jumalasta. Kumman sinä tahdot valita tänä päivänä, rakas kuulija, jos sinun kohdallasi tämä valinta on tänään. Jeesus sanoi Matteuksen evankeliumin 16. luvussa 24-26 jakeessa: jos joku tahtoo minun perässäni kulkea, hän kieltäköön itsensä ja ottakoon ristinsä ja seuratkoon minua. Sillä joka tahtoo pelastaa elämänsä, hän kadottaa sen. Mutta joka kadottaa elämänsä minun tähteni, sanoi Jeesus, hän löytää sen. Sillä mitä se hyödyttää ihmistä, vaikka hän voittaisi omaksensa koko maailman, mutta saisi sielullensa vahingon? Taikka mitä ihminen voi antaa sielunsa lunnaiksi? Ja Jeesus sanoo myöskin Matteuksen evankeliumin 10. luvussa ja 37-39 jakeissa. Matteus 10:37-39 sanoo Jeesus, että joka rakastaa isäänsä taikka äitiänsä enemmän kuin minua, se ei ole minulle sovelias. Ja joka rakastaa poikaansa taikka tytärtänsä enemmän kuin minua, se ei ole minulle sovelias. Ja joka ei ota ristiänsä ja seuraa minua, se ei ole minulle sovelias. Joka löytää elämänsä, kadottaa sen. Ja joka kadottaa elämänsä minun tähteni, hän löytää sen. Nämä ovat tyhjentäviä sanoja Jeesukselta ja kovia sanoja. Hän vaatii ja odottaa meiltä kaiken. Ei yhtään vähempää, ei yhtään enempää. Kaiken. Jeesus oli erään kerran kutsuttu fariseusten johtomiehen talon aterialle. Ja siellä Jeesus sanoi tälle fariseusten johtomiehelle näin: kun laitat päivälliset tai illalliset, älä kutsu ystäviäsi, älä veljiäsi, älä sukulaisiasi, äläkä rikkaita naapureita, etteivät hekin vuorollansa kutsuisi sinua, ja ettet sinä siten saisi maksua. Vaan kun laitat pidot, kutsu köyhiä, raajarikkoja, rampoja, sokeita, niin sinä olet oleva autuas, koska he eivät voi maksaa sinulle. Sinulle maksetaan vanhurskasten ylösnousemuksessa. Aikoinaan Smith Wigglesworth ja varmasti monet sadat ja tuhannet palvelijat ennen sitä ja sen jälkeen ovat tehneet samalla lailla. Smith Wigglesworth on kuuluisa ollut uskon sankari, jos näin voidaan sanoa. Hänellä toimii Jumalan antama uskon lahja ja voimatekojen lahja. Hänen kättensä kautta nousi monta kuollutta eloon. Hän piti tällaisia tämän sanan perusteella, joka Luukkaan evankeliumin 14. luvussa 12-14 jakeissa, mikä äsken lui. Hän piti tämänlaisia tilaisuuksia. Hän keräsi kylältä kaikenlaisen niin sanotun roskasakin luoksensa ja antoi heille ruokaa ilmaiseksi. Ja sitten hän julisti heille evankeliumia. Ja kun siellä Jumalan voima ilmestyi, niin he siellä parantuivat. Ja ensin yksitellen alkoi parantumisia tapahtumaan, ja sitten kun hän oli joku parantunut siellä, niin hän oli seuraavassa tilaisuudessa, kun hän taas pyyti ihmisiä syömään ja juomaan, todistamassa siitä, mitä hänelle tapahtui viime kerralla. Ja kun hän sitten todisti, niin se oli valtava todistus niiden ihmisten elämään, kun heidän kaltaisensa samanlainen toisen luokan kansalainen, voidaan sanoa, hän sai kokea siellä
että jos tuokin on saanut kohdata nuon elävän Jumalan, niin minäkin tahdon. Ja se sytytti valtavan uskon, se todistus. Ja niin siellä parani yhä useampi ja useampi ja useampi. Ja ajatelkaa, miten se siitä lähti menemään. Pikkuhiljalleen siellä tuli enemmän ja enemmän ihmisiä, ja niin alkoi herätys. Jumala tekee tavallisten ihmisten kautta näkeviä tekoja. Ja kun me emme katso henkilöön, kun me emme ole ulkokoreita, ulkopullattuja ihmisiä, vaan me annamme sydämemme Herran käyttöön, niin hän voi käyttää meidän sydäntämme. Jeesus jatkaa ja kertoo sitten vertauksen suurista illallisista, johon monet oli kutsuttu. Tämä on vertaus karitsan häistä. Luukas 14, 18-24 jakeet. Luukas 14, 18-24 jakeet. Mutta he rupesivat kaikki järjestää estelemään. Heille tuli siis kutsuttu. Ensimmäinen sanoi hänelle, minä ostin pelloa. Ja minun täytyy lähteä sitä katsomaan. Pyydän sinua, pidä minut estettynä. Toinen sanoi, minä ostin 5 paria härkiä. Ja menen niitä koettelemaan. Pyydän sinua, pidä minut estettynä. Vielä toinen sanoi, minä otin vaimon, ja sen tähden en voi tulla. Ja palvelija tuli takaisin ja ilmoitti herralleen tämän. Silloin isäntä vihastui ja sanoi palvelijalle, mene kiiruusti kaupungin kaduille ja kujille, ja tuo köyhät ja raajarikot, sokeat ja rammat tänne sisälle. Nähdään tässä taas samanlainen viesti. Kun ei kelvannut tavalliselle rahvaalle tuo kutsu, niin Herra kääntyy niiden puoleen, jotka ei mitään ole ihmisten silmissä. Ja palvelija sanoi, Herra on tehty, minkä käskit, ja vielä on tilaa. Niin Herra sanoi palvelijalle, mene teille ja aito vierille ja pakota heitä tulemaan sisälle, että minun taloni täyttyisi. Sillä minä sanon teille, ettei yksikään niistä miehistä, jotka olivat kutsutut, ole maistava minun illallisiani. Jos me katsomme halpana, pidämme halpana Herran kutsun tulla illallispöytään, karitsan häihin osalliseksi, voi käydä niin, että jonain päivänä ei meillä enää kutsu ole voimassa. Pakota heitä tulemaan, vaadi, vetoa heihin, on tuo kreikankielinen sana. Myös miten voisin kääntää. Jeesus selitti tämän kansalle sitten, joka seurasi häntä, niin hän sanoi Luukas 14.26, sanon, jos joku tulee minun tyköni, eikä vihaa isänsä ja äitiänsä ja vaimoaan ja lapsiaan ja veljiään ja sisariaan, vieläpä omaa elämäänsäkin, hän ei voi olla minun opetuslapseni. Aikaisemmasta kohdasta näimme, että viha-sana tässä tarkoittaa sitä, että jos joku rakastaa enemmän kuin Jeesusta jotain näistä mainituista, isä, äiti, vaimo, lapsi, veli tai sisar, tai jopa oma elämäänsäkin, niin ei voi olla Jeesuksen opetuslapsi. Jeesuksen täytyy olla sydämemme valtaistuimen Herra. Hänen täytyy tulla meille kaikeksi. Ja sitten vasta kaikki muu. Tämän jälkeen Jeesus vertaa päätöstä lähteä seuraamaan häntä siihen, kuinka tornin rakentajankin täytyy laskea kustannukset ennen rakentamisen ryhtymistä. Että onko hänellä riittävät resurssit saada tuo rakennus valmiiksi, vai jääkö se kenties kesken? Tai sitten onko sotaan lähtevällä riittävä määrä joukkoja vihollisen voittamiseen? Tällä Jeesus ennen kaikkea tarkoittaa sitä, että hän odottaa seuraajiltaan koko sydämistä antautumista hänelle, eikä vain puolivillaista päätöstä, että lähdetäänpä nyt seuraamaan ja katsotaan, miten tässä käy. Hän odottaa koko sydämistä antautumista, kun me lähdemme seuraamaan. Että me olemme valmiit maksamaan tämän hinnan koko matkan ajalta, täyden hinnan. Uskollinen kuolemaasi asti, sanoo sana. Ja jos me tahdomme koko sydämestämme lähteä seuraamaan Jeesusta ja luopua kaikesta hänen vuoksensa, niin hän antaa silloin siihen myös voiman. Koska omassa voimassamme emme siihen kukaan kykene. Siksi Jeesus sanoikin tämän jälkeen Luukas 14.33,
niin ei myös teistä yksikään, joka ei luovu kaikesta, mitä hänellä on, voi olla minun opetuslapsi. Jeesus katsoo meidän sydämeemme. Ja jos me sydämestämme haluamme antaa koko elämämme, kaiken mitä meidän elämään kuuluu hänelle, niin hän tekee meidän kauttamme ja meidän elämässämme, mitä hän tahtoo, niin kuin hänen kutsunsa kuuluu meille, kullekin eri lailla. Kun Jeesus kohtasi Pietarin ja Andrean, jotka olivat kalastajia, veljekset, niin hän sanoi heille, seuratkaa minua, niin minä teen teistä ihmisten kalastajia. Huomaa, kun me lähdemme seuraamaan, niin Jeesus lupaa valmistaa meidät siihen kutsuun ja tehdä meistä siihen kutsuun kelvollisia. Hän valmistaa meidät sellaiseksi, kuin hän on meidät kutsunut. Sitten sanotaan niin, he jättivät kohta verkot ja seurasivat häntä. Samoin kuin Jeesus kutsui heti kohta Jaakobin ja Johanneksen, Sepedeuksen pojat, heistäkin sanotaan niin, he jättivät kohta venheen ja isänsä ja seurasivat häntä. Matteus 4, luvussa 18-22 löytyy tämä. Nämä neljä veljestä jättivät siis ammattinsa ja isänsä, jonka kanssa he kalastivat. He jättivät veneensä, eli omaisuutensa, mitä käyttivät ammattiinsa, kalastamiseen. Joillekin Jeesus antaa tällaisen kutsun, jolloin se hetkinen, sen hetkinen ammatti vaihtuu koko päiväiseen Herran palvelemiseen. Mutta huomaa, se kutsu ei ole kaikille sama. Jos se Herran kutsu tulee sinulle tällä lailla, niin hän vahvistaa sen monta kertaa. Ja vanhat uskovat sanoivat jotenkin näin, että kun lähtee tämmöinen kutsu tulemaan kohden, lähdetkö seuraamaan tuota kutsua, lähdetkö koko päiväisesti palvelemaan Herraa, niin on sillä lailla viisaat vanhat uskovat sanoivat, että jos voit olla lähtemättä, niin älä lähde. Tiedän omasta kokemuksesta, että se on niin voimakas se kutsu, se on niin kova se kutsu, että hän pakottaa tavalla tai toisella lähtemään siihen mukaan. Hän tekee elämän niin vaikeaksi ja niin sellaiseksi vastenmieliseksi sen sinun elämäsi, että se ei kerro sinun, ei anna sinun ei yhtään mitään. Se ei maistu miltään enää se sen hetkinen elämä, kun Jeesus tarttuu sinun käteesi ja hän sanoo, tule rakas poikani, tule rakas tyttöni, minua seuraamaan koko päiväisesti. Silloin sinä oksennat ikään kuin sinun elämäsi ulos, sinä tulet pahoinvoivaksi, kun sinä elät oma elämäsi. Sinulle tulee sellainen tarve vain, että kaikesta pitää päästä eroon, kunhan vain saan seurata Jeesusta. Ja vaikka se on pelottava asia, vaikka se ottaa koville, kun sinä luovut kaikesta, kun sinä joudut seuraamaan Jeesusta ja jättämään kaiken, niin silti Herra vetää koko ajan sinua niin voimakkaasti puoleesi, että et voi vastustaa sitä kutsua. Mutta jos ei sinulla ole sellaista, niin älä missään tapauksessa lähde, koska sinä et kestä sitä muuta. Tämä on joillekin tällainen kutsu, niin kuin oli Pietari, Andreas ja Jaakob ja Johannes. Silloin he alkoivat valmistautumaan kalastajan ammattiin. Ensimmäisen korintolaiskirjeen 7. luvussahan on tällainen viisaus kätkettynä tänne. Tämä puhuu monesti avioliittoon liittyvistä asioista paljolti, mutta ensimmäinen korintolaiskirje 7.17 eteenpäin sanoo näin. Vaeltakoon vain kukin sen mukaan, kuin Herra on hänelle osansa antanut. Ja siinä asemassa, missä hänet Jumala on kutsunut. Näin minä säädän kaikissa seurakunnissa. Jos joku on kutsuttu ympärileikattuna, älköön hän pyrkikö ympärileikkaamattomaksi. Jos joku on kutsuttu ympärileikkaamatonna, älköön ympärileikkauttako itseään. Ei ympärileikkaus ole mitään, eikä ympärileikkaamattomuus ole mitään, vaan Jumalan käskyjen pitäminen. Pysyköön kukin siinä asemassa, missä hänet on kutsuttu. Jos olet kutsuttu orjana, älä siitä murehdi, mutta vaikka voisitkin päästä vapaaksi, niin ole ennemmin siinä osassasi.
sillä joka orjana on kutsuttu Herrassa on Herran vapaa. Samoin vapaana kutsuttu on Kristuksen orja. Sitten hän sanoo, te olette kalliisti ostetut, älkää olko ihmisten orjia. Pysyköön kukin veljet Jumalan edessä siinä asemassa, missä hänet on kutsuttu. Tämä on perusperiaate, että Jumala kutsuu meidät siinä perheen keskeltä, siinä asemassa, onko avioliitossa tai onko sitten yksinäinen, onko sitten suvun keskellä, asuuko missä, mikä on ammatti, mikä on se tehtävä, yleensä näin. Tämä on pääsääntö, mutta poikkeukset ovat sitten erikseen. Ellei Herra sinua ota, erota siitä tehtävästä. Tietenkin jos sinä olet Alkon tiskin takana myymässä viinaa, niin kyllä siinä jo järkikin alkaa heti sanomaan, paitsi että omatuntohan siinä alkaa jo kolkuttaa, kun Pyhä Henki huomauttaa asiasta välittömästi, että ei tämä ole sovelias tehtävä uskovaiselle. Myydä sitä pirunkusta toisille ihmisille heidän turmioksensa. Tai mikä tahansa vastaava sellainen, joka on niin selvä asia. Kun Jeesus oli kutsunut Pietari, Andrean, Jaakobin ja Johanneksen seuraamaan häntä, ja he olivat luopuneet kaikesta, niin he kyselivät myöhemmin Pietarin suulla Jeesukselta näin. Matteus 19.27. Katsomme, olemme luopuneet kaikesta ja seuranneet sinua, mitä me siitä saamme. Pietarin ja veljen sydämessä oli vielä vähän sellaista lihallista, joka halusi jotain ansiota sitten vastineeksi, kun on luovuttu kaikesta. Jeesus vastasi heille, totisesti minä sanon teille, siinä uudesti syntymisessä, jolloin ihmisen poika istuu kirkkautensa valtaistuimella, saatte tekin, jotka olette minua seuranneet, istua 12 valtaistuimella ja tuomita Israelin 12 sukupuntaa. Ajattelen, minkälainen ilmoitus oli Jeesuksella heitä varten. Ja jokainen, joka on luopunut taloista, tai veljistä, tai sisarista, tai isästä, tai äidistä, tai lapsista, tai pelloista, minun nimeni tähden on saava monin verroin takaisin ja perivä iankaikkisen elämän. Ja vaimo oli tuolla mainittu Luukkaan 18.29 myöskin tähän listaan lisättynä. Tuossa aiemmin tuo Luukkaan 14. luvun kohta kertoi niistä illallisista, jonka oli kutsuttu, eikä kaikki halunneet tulla, koska yhdellä oli pelto, jonka hän oli ostanut, toisella oli omaisuutena härät esteenä, ja kolmannella oli vaimo, jonka vuoksi hän ei voi tulla. Jotkut eivät lähde seuraamaan Jeesusta, kun kutsu käy, koska eivät tahdo luopua kaikesta Jeesuksen tähden. Joskus tässä maailmassa on joku tai jokin niin paljon rakkaampaa hänelle kuin Jeesuksen kutsu iankaikkiseen elämään. Voi kauhistus tätä ihmisen sydämen kurjuutta. Mutta kun Pietari ja veljet lähtivät seuraamaan Jeesusta, sanotaan Luukkaan 5. luvussa 11. jakeessa, ja he veivät venheet maihin, jättivät kaikki ja seurasivat häntä. Mutta mitä tuo kaikki pitää sisällään? Mistä tässä puhuttiin? Ja mistä Pietari sanoi, katsomme, olemme luopuneet kaikesta ja seuranneet sinua? Luopuiko Pietari talosta? Raamattu kertoo, että Pietari asui Kapernaumissa tuohon aikaan, ja hänellä oli oma koti, jossa asui myös hänen anoppinsa, sekä ilmeisesti veljensä Andreas myös siellä. Matteus 8.14 ja Markus 1.29, kun nämä katsottiin, siellä löytyy tämä vastaus. Mutta kun Pietari sai kutsun lähteä seuraamaan Jeesusta, niin hän asui silloin Kapernaumissa, mutta myöhemmin näemme, että Pietari on muuttanut Jerusalemiin, jonne Paavali tuli hänen luokseen vierailulle 15 päiväksi. Tämä löytyy Galattalaiskirjan 1. luvusta ja 18. jakeesta. Kun Pietari vapautui vankilasta, niin hän ilmeisemmin muutti sitten pois myös Jerusalemista. Ja tämä löytyy Apostolintekojen 12. luvusta ja 17. jakeesta. Ja silloin hän antautui kokonaan lähetystyöhön. Tällä tavoin voimme siis nähdä Raamatusta, että Pietari oli valmis luopumaan kutsunsa tähden myös talostaan, tilanteen niin vaatiessa. Muusta omaisuudestaan, eli kalastajan ammattiin liittyvästä veneestä ja verkoista, näemme selvästi Raamatusta, että Pietari oli kyllä luopunut jo.
Kysymys on sitten, mutta luopuiko Pietari myös vaimostaan? Aiemmin näin nimittäin kävi ilmi, että Pietari asui anoppinsa kanssa Kapernaumissa. Jos on anoppi, niin on vaimokin. Hänellä oli siis vaimo. Niin myöhemmin kun luemme Paavalin kirjettä Korinton seurakunnalle, niin näemme sieltä, että oliko Pietari luopunut vaimostaan evankeliumin tähden. Se on ensimmäinen korintolaiskirje 9. luku ja 1-14 jakeet, tai 1-7 jakeet tässä peräkkäin. Paavali nimittäin kertoo siellä kyselle näin 1 Korintto 9.1. Enkö minä ole vapaa? Enkö minä ole apostoli? Enkö ole nähnyt Jeesusta meidän Herraamme? Ettekö te ole minun tekoni Herrassa? Jos en olekaan apostoli muille, olen ainakin teille, sillä te olette minun apostolin virkani sinetti Herrassa. Sain Paavali näin kertoo Korinton seurakunnalle. Tämä on minun puolustukseni niitä vastaan, jotka asettuvat minua tutkimaan. Eikö meillä olisi oikeus saada ruokamme ja juomamme? Eikö meillä olisi oikeus kuljettaa muassamme vaimoa uskon sisarta? Niin kuin muutkin apostolit ja Herran veljet ja Keefas tekevät. Keefas on Pietari. Eli tästä me näemme, että apostoli Paavali kertoo, että Keefas eli Pietari oli naimisissa ja avioliitossa vaimo kulki sitten mukana. Sitten hän sanoi, vai ainoastaan kun minulla ja Barnabaalla ei ole oikeutta olla ruumiillista työtä tekemättä. Kuka tekee koskaan sotapalvelusta omalla kustannuksellaan? Kuka istuttaa viinitaran eikä syö sen hedelmää? Tai kuka kaitsee karjaa eikä nauti karjansa maitoa? Tässä Paavali mainitsee tämän apostolin ja niiden henkilöiden, jotka ovat antautuneet koko päiväisesti Herran käyttöön oikeus saada elatus seurakunnalta. Jos me olemme kylväneet teille hengellistä hyvää, onko paljon, jos me niitämme teiltä aineellista, hän kysyy. Ja myöskin 14 jakeen samoin myös Herra on säätänyt, että evankeliumin julistajan tulee saada evankeliumista elatuksensa. No niin, Pietarin kaikesta luopumista näemme siis sen, että hän oli valmis luopumaan kaikesta, mikä oli esteenä hänen kutsussaan seurata Jeesusta. Tarvittaessa hän luopui omaisuudestaan, ammatistaan, talostaan ja pelloistaan. Ja olisi varmasti ollut valmis luopumaan myös vaimostaan, jos hänen vaimonsa olisi kieltänyt Jeesuksen, eikä olisi halunnut seurata Jeesusta yhdessä Pietarin kanssa. Mutta kaikessa näemme, että Pietarin vaimokin uskoi Jeesukseen ja tahtoi seurata Jeesusta, koska oli Pietarin mukana myös matkoilla. Samoin näytti olleen myös muiden apostolien ja Herran veljien osalta. Raamatusta näemme muun muassa, että Akilas ja Priskilla nimiset henkilöt olivat aviopari, jotka molemmat palvelivat Herraa Jeesusta ja hänen seurakuntaansa. Apostolien 18. luvussa ykkösjakeesta sanotaan, sen jälkeen Paavali lähti Atenasta ja meni Korinttoon. Siellä hän tapasi erään Akilas-nimisen juutalaisen, joka oli Pontosta syntyisin ja äsken tullut Italiasta. Ja hänen vaimonsa Priskillan, Claudius, oli näet käskenyt kaikkien juutalaisten poistua Roomasta. Ja Paavali meni heidän luoksensa. Ja kun hänellä oli sama ammatti kuin heillä, jäi hän heidän luoksensa ja he tekivät työtä yhdessä, sillä he olivat ammatiltaan teltan tekijöitä. Sitten 18. luvussa apostolien tekoja 26 jakeessa, kun puhutaan Apolloksesta, kun Apollos oli siellä saarnannut, sanotaan, että hän rupesi rohkeasti puhumaan synagogassa. Mutta kun Priskilla ja Akilas olivat häntä kuunnelleet, ottivat hänet luoksiin ja selvittivät hänelle tarkemmin Jumalan tie. Näin Priskilla ja Akilas tekivät seurakunnassa yhdessä työtä ja neuvoivat myöskin Apollosta. Sitten Paavali lähettää tervehdykset roomalaiskirjeen lopuksi 16. luvussa ja 3-5 jakeissa. Sanoin tervehdys Priskalle ja Akilaalle työkumppaneilleni Kristuksessa Jeesuksessa, jotka minun henkeni puolesta ovat panneet oman kaulansa alttiiksi, ja joita en ainoastaan minä kiitä, vaan myös kaikki pakanain seurakunnat, ja seurakunnalle, joka kokoontuu heidän kodissansa. Näin me nähdään, että tuolla aviopari teki yhdessä työtä, ja pitivät kotiansa seurakunnan paikkana
Sitten me nähdään Raamatusta erään tapauksensa, jossa ilmeisemmin avioparista vain toinen suostui seuraamaan Jeesusta. Tämä käy ilmi Luukkaan evankeliumin 8. luvusta. Siellä 1-3 jakeessa. Ja sen jälkeen hän vaelsi, sanotaan Jeesuksesta, kaupungista kaupunkiin ja kylästä kylään ja saarnasi ja julisti Jumalan valtakunnan evankeliumia. Ja ne 12 olivat hänen kanssaan. Niin myös muutamia naisia, jotka olivat parannetut pahoista hengistä ja taudeista. Maria, Magdaleenaksi kutsuttu, josta 7 riivaa oli lähtenyt ulos. Sitten sanotaan, ja Johanna, Herodeksen taloudenhoitajan Kuusaan vaimo. Ja Susanna ja useita muita, jotka palvelivat heitä varoillansa. Johanna oli Herodeksen taloudenhoitajan Kuusaan vaimo. Ja koska tämä on mainittuna näin selkeästi, että hän oli vaimo eikä leski. Hän oli valtion varainministerin vaimo, voidaan nykypäivänä sanoa. Herodes, kuningas, hänellä oli varmaan aikamoinen rikkaus siellä hoidettavana. Kuusas hoisi sitä. Hänen vaimonsa, kuitenkin Johanna, lähti seuraamaan Jeesusta. Johanna palveli heitä varoillaan opetuslapsia, apostoleita Jeesuksen kanssa. Siellä on ollut varmasti melkoinen valinta kodissa, kun Johanna tuli uskoon. Ja hän lähti seuraamaan Jeesusta koko sydämisestä. Hän joutui jättämään miehensä hoitamaan Herodeksen varoja, mutta hän seurasi Jeesusta. Enempää me emme tiedä tästä, mikä oli tilanne. Kun avioliittoon on menty uskomattomina, niin voi käydä joskus niin, että toinen tulee uskoon, mutta toinen ei. Silloin ollaan joskus kovien taistelujen edessä ja joudutaan pahimmassa tapauksessa tilanteeseen kyselemään, että säilyykö avioliitto lainkaan. Jos toinen osapuoli lähteekin seuraamaan Jeesusta, mutta toinen ei. Paavali opettaa meille tällaisessa tilanteessa periaatteen, miten tässä tulee toimia. 1. Korintolaiskirje 7. luku ja 12-13 jakeet. Hän on aiemmin puhunut avioliitossa oleville. Ja nyt hän sanoo, mutta muille sanon minä. Ja se tarkoittaa niitä, jotka ovat jompikumpi tullut uskoon avioliitossa eläessänsä. Mutta muille sanon minä, eikä Herra, jos jollakin veljellä on vaimo, joka ei usko, ja tämä suostuu asumaan hänen kanssaan, niin älköön mies häntä hyljätkö. Samoin älköön vaimokaan, jos hänellä on mies, joka ei usko, ja tämä suostuu asumaan hänen kanssaan, hyljätkö miestänsä. Uskoon tullut osapuoli ei voi hyljätä uskosta osatonta, jos hän suostuu asumaan hänen kanssansa elämään sovussa. Uskovan ei saa tällaisessa tilanteessa hyljätä missään tapauksessa puolisoa. Mutta käänteisesti tämä tarkoittaa myös sitä, että jollei uskosta osaton suostu asumaan sovussa, eli rauhassa uskovan puolison kanssa, niin uskova voi silloin hyljätä uskosta osattoman puolisonsa. Mutta ennen sitä täytyy tehdä kaikkensa pelastaaksensa ja säilyttääksensä avioliitto. Tämä jatkuukin 1. Korintolaiskirje 7. luku ja 15 jae näin. Mutta jos se, joka ei usko, eroaa, niin erotkoon. Veli ja sisar eivät ole semmoisissa tapauksissa orjuutetut, sillä rauhaan on Jumala teidät kutsunut. Aikaisemmin tuossa puhuttiin, että älköön mies häntä hyljätkö tai älköön vaimokaan hyljätkö miestänsä. Jos hän suostuu asumaan, niin ei saa hyljätä, mutta jos hän ei suostu asumaan, niin silloin voi hyljätä, koska joskus käy niinkin, että tämä uskosta osaton ei lähdekään kulumallakaan pois. Ja silloin ei voida tuijottaa tätä pelkkää 15 jaetta, jossa sanottiin, mutta jos se, joka ei usko, eroaa, niin erotkoon. Sehän on ihanne sillä lailla, kun uskosta osaton on niin täynnä vihaa ja kiukkua, eikä moniin vuosiinkaan näytä kääntyvän uskoon
niin hän saa sitten lähteä. Hän tuskin yleensä kestää montaa vuotta siinä, kun Jeesus on siinä toisen osapuolen kanssa koko ajan ja sydämestään seuraa Jeesusta tämä toinen. Mutta joskus käy niinkin ikävästi, että jos on heikko uskovainen siinä puolisona, niin toinen jää kiusaltakin siihen häiritsemään. Ja sitten herkkä uskova ei voi sitten lähteä siitä pois, koska täällä sanassa sanotaan, mutta se, jos se, joka ei usko, eroaa, niin erotkoon. Ja siitä seurakunnissa aina tuomitaan sitten, että ei sinun saa lähteä pois, koska sen pitää sen uskosta osattoman lähteä pois. Mutta pitäisi lukea edelliset jakeet. Ja lukea ne oikein, kun sanotaan, niin älköön mies häntä hyljätkö, jos vaimo suostuu asumaan uskosta osaton siinä. Mutta jos ei suostu asumaan sovussa, rauhassa, niin silloin voi hyljätä käänteisesti. Me voimme lukea Raamattua. Samoin kuin Matteus 19, Jeesus sanoi jotenkin siellä, että muun syyn kuin huoruuden tähden ei saa hyljätä. Sehän tarkoittaa, että huoruuden tähden saa hyljätä, eikö vaan? Raamattu pitää lukea molemmin päin. No niin, tässä sitten sanotaan, että veli ja sisar eivät ole semmoisissa tapauksissa orjuutetut, sillä rauhaan on Jumala teidät kutsunut. Tästäkin on satoja tulkintoja, no ihan satoja, mutta monia tulkintoja. Tämä orjuutetut doulo-verbi tarkoittaa orjuuttaa, alistaa sidoksiin, orjuuteen. Tulee kantasanasta deo, sitoa. Ja myöhemmin puhutaan, jos et ole sidottu vaimoon, älä pyydä itsellesi vaimoa. Jos et ole sidottu, niin ja niin edes. Se on se sama sitomissa asia siellä. Eli tarkoittaa sitä, että kun sitten uskosta osaton eroaa ja uskova jää sinne yksin, niin ei hänen tarvitse elää loppuelämänsä yksin. Vaan hänet vapautetaan Jumalan silmissä siitä liitosta, kun hän ei ole enää sidottu, hän ei ole enää orjutettu. Ja hänellä on Herrassa mahdollisuus mennä uudelleen avioon, kun se tapahtuu nimenomaan oikeiden sääntöjen perusteella. No, tässä tehdään paljon vahinkoa. Sitten jos mentäisiin syvemmälle tästä avioliittoasiasta, mitä nyt ei ole aikaa mennä, niin tällaisen perusperiaate löytyy Raamatusta jo orjille annetusta lupauksesta avioliittoon liittyen. Ja jos orjille on annettu oikeuksia, niin ne kuuluu myöskin kaikille muillekin. Toisen Mooseksen kirjan 21 luvusta otan muutaman jakeen ja sitten näytän sen Uuden liiton puolelta. Toinen Mooseksen kirja 21 luku. Ja siellä puhutaan, kun isäntä oli ottanut naisorjan ja sitten hän otti tämän naisorjan omalle pojallensa vaimoksi. Sitten siihen aikaan oli mahdollista ottaa useampia vaimoja. Kun tämä poika otti sitten toisenkin vaimon, niin sitten sanotaan näin 10 ja 11 jae. Jos hän ottaa itselleen toisen vaimon, niin älköön vähentäkö ensimmäiseltä tämän ravintoa, vaatetusta ja aviollista oikeutta. Jos hän ei tee hänelle näitä kolmea, niin lähteköön vaimo pois maksutta ja rahakorvauksetta. Meillä on avioliittoon säädetty paljon velvollisuuksia miehille varsinkin, mutta myöskin naisille. Ja jos ajatellaan Uuden liiton silmissä tätä asiaa, kun tuossa puhuttiin ruuasta, eli elatuksesta ja vaatetuksesta ja aviollista oikeudesta, niin Efesolaiskirjeessä 5. luvussa mainitaan näistä samoja. Efesolaiskirjan 5. luvussa puhutaan Kristuksesta ja seurakunnasta ja sitten avioliitosta siinä samassa. Efesolaiskirjan 5. luku ja 28 ja 29 jae. Samalla tavoin tulee myös miesten rakastaa vaimojansa niin kuin omia ruumiitaan. Joka rakastaa vaimoansa, hän rakastaa itseänsä. Aatelkaa, miehet. Sillä eihän kukaan koskaan ole vihannut omaa lihansa. Vaan hän ravitsee ja vaalii sitä niin kuin Kristuskin seurakunta. Koska me olemme Jumalan silmissä yksi liha. Jos me itseämme haluamme hemmotella, niin silloin meidän tulee hemmotella vaimojammekin. Meidän tulee ravita ja vaalia. Tämä ravita-sana voi tarkoittaa myöskin kasvattaa. Ja vaalimisasia tarkoittaa lämmittää, hoitaa hellällä rakkaudella. Hautoakin on myöskin yksi käännös.
niin kana emo hautoo poikasia. Meidän tulisi niin kuin ottaa lämpimän sylin vaimomme ja vähän hautoa rakkaudella sitä suhdettamme. Sitten ensimmäisen korintolaiskirjan 7. lukuun palataan takaisin, niin siellähän sanotaan tähän liittyen myöskin tähän aviolliseen oikeuteen. Tuossa oli asioita, mitä uuteen liittoon kuuluu avioliitossa. Sitten siellä on 1 Korintolaiskirja 1:5. Mutta mitä siihen tulee, mistä kirjoitettiin, niin hyvä on miehen olla naisen ryhtymättä. Mutta haureuden syntien välttämiseksi olkoon kullakin miehellä oma vaimonsa. Ja kullakin naisella aviomiehensä. Täyttäköön mies velvollisuutensa vaimonsa kohtaan ja samoin vaimo miestänsä kohtaan. Vaimon ruumis, nyt tulee kauhealta, vaimon ruumis ei ole hänen omassa, vaan hänen miehensä vallassa. Mutta samoin ei miehenkään ruumis ole hänen omassa, vaan vaimon vallassa. Siis ihan kun suomeksi sanotaan, että kun vaimolla on mielihaluja, aviollisia mielihaluja, niin hänen tulee saada tyydytys siitä omalta mieltänsä. Ja miehän ei parane vikissä silloin, kun vaimo tekee mieli. Näin karrikoiden. Ja sitten toisinpäin. Mutta tätä ei saa käyttää väärin. Mutta tämä ajatus on tässä, että me olemme yksi liha ja silloin me myöskin täytämme toinen toisemme tarpeen. Minä täytän vaimoni tarpeen, kun hänellä on tarve. Ja hän täyttää minun tarpeeni, kun minulla on tarve. Onneksi meillä ainakin menee hyvin yhteen. Että molemmilla tuntuu olevan aina yhtä aikaa se tarve. Se on parempi niin, eikö vaan? No ei mennä herkkiin alueisiin liian syvällisesti, minulla olisi paljonkin siitä kerrottavaa, mutta voisi olla korvat punaisena teillä tai minulla, jos enemmän tästä avaisin. Mutta tällä tavalla siis, jos mentäisiin syvällisemmin avioliittoon, niin paljon on mälsää avioliitoissa. Ja Jumalan silmissä Jumala odottaa, meillä on oikeuksia, mutta meillä on myös velvollisuuksia ja meidän täytyy ne täyttää. Ja jos me olemme kurjia miehiä tai vaimoja, niin ne ovat perusteena jopa viime kädessä sitten eroon. Mutta ei se, niin kuin oli nämä fariseukset ja muut tällaiset kirjanoppineet, että kun kahvi paloi pohjaan, niin sitten seuraavana aamuna oli erokirje siellä pöydällä. Vaan ne ovat sitä varten, että nämä asiat hoidetaan kuntoon. Ja kun ne hoidetaan Herran kanssa kuntoon ja keskenämme, niin voi ihanaa sitä avioliittoa. Voi hallelujaa siitä avioliittoa, kuinka se on ihanaa, siunattua, suloista ja täyteliäistä. Halleluja, tähän mentiin. Jossakin tapauksissa siis, kun palataan siihen asiaan, että toinen uskosta osaton ja toinen ei ole tai on uskossa, niin silloin joskus voi johtaa tämä avioeron lopulta tämä tilanne. Se on niin mahdollista tänäkin päivänä. Mutta kun Herra kutsuu, niin yleisesti ottaen täytyy sanoa näin, että yleensä Herra kutsuu uskovan avioparin yhdessä palvelemaan tavalla tai toisella. Kun molemmat on uskossa, avioliitossa, niin silloin yleensä aina Herra kutsuu molemmat palvelemaan Herraa tavalla tai toisella. Koska Herra on avioliiton perustanut, niin ajattelepani sitä, niin silloin ei hänen kutsunsa myöskään omien osalta koskaan ole tarkoitettu hajottavan hänen perustamaansa ja siunaamansa avioliittoakaan. Miten se voisi olla mahdollista? Kun Jumala on sinut ja hänet sitten avioliittoon laittanut ja molemmat olet uskossa, niin antaisiko Herra sellaisen kutsun, joka hajoittaisi miehen ja vaimon välillä? Ei. Jos kaksi uskossa olevaa joutuvat ristiriitaan Jumalan kutsun tähden niin pahoin, että se johtaisi avioeroon, niin silloin on jotain mennyt pahasti pieleen. Himot, anteeksiantamattomuus, katkeruus, ylpeys tai jokin muu synti on hajottanut avioliiton. Mutta ei Herra ole sitä halunnut hajoavaksi.
Erimielisyydet on tarkoitettu Herran asettamassa avioliitossa sovittaviksi kahden pyhän välillä. Ja kaikkien syntien sovittaminen anteeksi pyytämisen ja anteeksi antamisen avulla. Se on Herran tahto. Jumalan silmissä kaksi uskovaista, mies ja nainen, ovat avioliitossa yksi liha. Ja sanotaan, minkä Jumala on yhdistänyt, sitä älköön ihminen erottako. Se on se perusperiaate. Jumala on yhdistänyt uskovan miehen ja vaimon ja antanut heille yhteisen kutsun tai molemmille kutsun, joka voidaan yhteisessä ymmärryksessä tehdä ja toteuttaa avioliiton loppuun eli kuolemaan asti. Kaikki muu on syntiä tällaisessa avioliitossa. Mutta sitten täällä sanotaan 1 Korinto 11 ja 3. Myöskin, mutta minä tahdon, että te tiedätte sen, että Kristus on jokaisen miehen pää, ja että mies on vaimon pää, ja että Jumala on Kristuksen pää. Jumala on asettanut tämän hierarkian, tämmöisen valtajärjestyksen. Ja siellä sanotaan myös siellä Efesolaiskirjeessä tähän asiaan liittyen, 33, Efesolaiskirje 5, 33, mutta myös teistä kukin kohdaltaan rakastakoon vaimoa niin kuin itseensä, mutta vaimo kunnioittakoon miestänsä. Ja tiedättehän, että miesten meidän pitää ansaita se kunnioitus. Aamen. Halleluja. Johan tuli. Johan alkoi tulemaan. Me emme voi kirjanoppineena mennä raamatulla lyömään vaimoa, että katso sinä kurja vaimoni, minä olen sinun pää. Ja nyt sinun pitää kunnioittaa minua, niin ei tuu mitään. Vaan meidän täytyy omalla elämällämme ja rakkaudellamme valloittaa vaimomme uudestaan. No nyt alkaa jo tulemaan avioliittoon suolaa. Hallelujaa. Sitten sanotaan, vaimot, olkaa omille miehillenne alamaiset niin kuin Herra. Joko se hymy hyytyy? Kun me miehet ansaitsemme sen kunnioituksen, niin se seuraa suoraan siitä, että vaimotkin ovat alamaisia omille miehillensä. Ei siihen tarvitse kenenkään pakottaa eikä käskeä. Sillä mies on vaimon pää, niin kuin myös Kristus on seurakunnan pää, hän ruumiin vapahtaja. Mutta niin kuin seurakunta on Kristukselle alamainen, niin olkoot vaimotkin miehillensä kaikessa alamaisia. Meidän täytyy ymmärtää se, että seurakunta on Kristuksen morsian ja me olemme hänelle alamaisia, niin samalla tavalla avioliitossa vaimojen tulee ymmärtää, kuinka arvokas asema heillä on miehensä nähden. Osoittaa sitä kunnioitusta ja alamaisuutta oikealla tavalla. No niin. Onko siitä hyvä muistuttaa? Ei. Niin, mä oon samaa mieltä. Joo, kyllä meidän täytyy, jos meillä on jotain asioita tässä ongelmana, niin keskustellaan yhteisesti ja rakentavasti vaimojemme kanssa, mutta kaikista tehokkain on jutella isälle vaimosta, eikä vaimolle isästä. Rukouksessa viedä kaikki asiat Jumalalle ja katsella sitten, kuinka Jumala muuttaa, ei vaimoa, vaan itseäni. Kun minä marisen vaimoni asioista isälle, niin hän alkaa muuttamaan minua. Ei vaimoa. Ei vaimoa ensimmäisenä, vaan minua. Sitten minä sopeudun tilanteeseen ja yhtäkkiä vaimo näkeekin, että tuohan on muuttunut. Eihän se enää lyökkää sillä raamatulla minua päähän. Ja mikä sille on tullut? Onko se tullut dementia sille vai mitä sille on tapahtunut? Onko se tullut pehmoseksi? Ja se vaan rakastaa nyt minua yhä enemmän ja enemmän, niin vaimo alkaa sitä kautta muuttumaan. Meitä miehiä Jumala haluaa muuttaa ensin. Tai onko tilanne sitten toisinpäin? Sitten käy samalla lailla. Mutta kaikista tärkeintä on aina rukoilla. Aina rukouksessa vielä, samoin kuin me viedään lapset isälle, emmekä puhu lapsille isästä tai Jeesuksesta. Omassa perheessämme rukouksen kautta viemme lapset isälle kaikki asiat, niin sitä kautta hän tekee työnsä. Myös pelastaa. Kun se oikea hetki tulee, niin silloin heidän sydämet on avoimena. Tulee isi, äiti, tai missä iässä ovatkaan, kysymään, saisinko minä, että kokea tuon saman, mitä teillä on. Saisinko minä myöskin tulla uskoon? Miten minä tulen Herran Jeesuksen uskovaksi? Ja niin poispäin. Me niin paljon höllötetään ja pöllötetään itse. Meidän pitäisi olla
tuppisuuna enemmän näistä asioista, rakkaimpien osalta. Sitten täällä on semmoinen vielä lopuksi tämmöinen asia, että avioliitto ja perhe tulee olla kunnossa, jos mielitään palvella Herran seurakuntaa. On tärkeää lähteä kotoa pois siunattuna ja tulla kotia siunattuna. Muuten ei ole menestystä siinä palvelutehtävässä, ei kenelläkään. Täällä sanotaan Timoteuksen, ensimmäisen Timoteuksen kirjan 3. luvussa, 1. jakeesta eteenpäin, Paavali sanoi, varma on tämä sana, jos joku pyrkii seurakunnan kaitsijan virkaan, niin hän haluaa jalon toimeen. Tämä on ensisijaisesti nyt näille seurakunnan kaitsijoille, jotka ovat siellä palaumaansa kaitsemassa tavalla tai toisella. Niin tulee siis seurakunnan kaitsijan olla nuhteeton. Yhden vaimon mies, tämähän tarkoittaa siis sitä, että ei ole moniavioinen. Yksinkertaisesti. Jos olet oikealla tavalla eronnut joskus ja menet uudestaan avioon Jumalan sanan mukaisesti, niin sinä olet kelvollinen kaitsijaksi. Edelleen. Tämä ei tarkoita sitä, että koko elämäsi aikana sinun on ollut yksi vaimo. Mikä siinä naurattaa? Ai niin, mä en tahallaan katsonut. Enhän minä tarkoittanut, rakas veli, sillä mitään, vaikka sitten... Mutta kun katsoin, Jumala käyttää minua, että minä joskus katson, kun minä saarnaan jotain ihmistä ja se tarkoittaakin jotain. Mm-hmm. Ja nythän se jäi sitten sinun, niin, sinä siinä kiinni. Voin kertoa tästä niin. Kyllä. Ja kyllä, syyllinen jo. Niin. Mutta se tarkoittaa siis sitä, että kun oli moniavioisuutta siihen aikaan. Raitis, maltillinen, säädyllinen, vieraanvarainen, taitava opettamaan, ei juomari, ei tappelija, vaan lempeä, ei riitaisa. Ei rahanahne, vaan sellainen, sitten sanotaan, vaan sellainen, joka oman kotinsa hyvin hallitsee. Ja kaikella kunniallisuudella pitää lapsensa kuuliaisina. Sillä, jos joku ei osaa hallita omaa kotiansa, kuinka hän voi pitää huolta Jumalan seurakunnasta? Jos on paimenuuden kutsu tai tavalla tai toisella jotain laumaa haluaa hallita tai johtaa Jumalan kutsussa. Ja sinä et osaakaan hoitaa kotias, et osaakaan pitää avioliitostasi huolta, niin se on aivan turha yrittää palvella silloin Herraa siinä kutsussa. Kyllä niin monessa kohdassa käy niin, että ei ole siunausta, eikä ole voimaa eikä voitelua siinä palvelutehtävässä. Älköön hän olko äsken kääntynyt, ettei hän paisuisi ja joutuisi perkeleen tuomion alaiseksi. Ja hänellä tulee myös olla hyvä todistus ulkopuolella olevilta, ettei hän joutuisi häväistyksen alaiseksi eikä perkeleen paulaan. Eli kyllä se on kultainen sääntö, oli jopa mikä palvelutehtävä tahansa, että koti pitää olla kunnossa. Se on suurin haaste meille kaikille, avioliitto. Ja jos me emme osaa avioliitossa rakastaa puolisojamme, jos emme osaa antaa anteeksi, pyytää anteeksi, jos me osaa elää sovussa, niin kuinka ihmeessä me voimme tulla sieltä ulos seurakunnan keskelle, missä ikinä seurakuntaa onkaan, ja yrittää rakastaa veljiämme ja sisariamme, tai että palvella heitä rakkaudessa, jos siellä on riitoja ja erimielisyyksiä kotona. Ei se onnistu pidemmän päälle. Avioliitossakin kun olemme, uskovan tulee luopua kaikista itsekkäistä ja lihallisista pyrkimyksistään ja vaateistaan ja on alistuttava Jumalan asettamien säädöksien alle. Niin miehen kuin vaimonkin, jos tahtoo elää Jumalan tahdossa, Jumalan siunauksessa ja olla kelvollinen palvelemaan eli seuraamaan Jeesusta aina iankaikkisuuteen asti. Tämä oli tällainen opetussaarna. Luopumisesta kaikesta, mutta siihen tuli tämmöinen avioliitto aspekti mukaan, näkökulma mukaan. On monia rikkimenneitä avioliittoja, on monia sellaisia, jotka ovat menneet hajalle sen tähden, että ollaan tultu uskoon ja sitten ollaan yltiö innokkaita ja lähdetty seuraamaan Jeesusta ja on ajateltu piuppaut tästä avioliitosta tai piuppaut tästä perheestä, minä seuraan vain Jeesusta.
ja on tehty paljon virheitä. Minäkin tein nuorena uskovana paljon virheitä tässä asiassa. Ja olen joutunut kantapään kautta oppimaan, kun Jumala on kouluttanut kovalla kädellä. Ja niin paljon näen murhetta joka puolella avioliitoissa. Niin paljon surullisia tapauksia jatkuvasti. Ja tuntuu siltä niin pahalta, kun itse on käynyt tuhansia ja tuhansia ihmispareja lävitse. Näiden vuosien aikana, 18 vuotta kun on ollut uskossa. Kiitollisena toisaalta niin valtavasta siitä Jumalan armosta, että oma avioliitto on niin valtavan siunattu. Mutta niin suuri murhe samalla kaikkien toisten avioliittojen puolesta. Että menee voimat, kun yrittää ymmärtää. Mutta niin monesti meidän asiamme ovat minussa siellä perheen keskellä. Ja siksi ne ovat myöskin seurakunnassa. Isä, me kiitämme tästä illasta. Me kiitämme, että tämä ilta on ollut erikoinen ilta. Ja sinä olet johdattanut, Herra, tätä iltaa erikoisella tavalla. Ja tuonut ne ihmiset, jotka sinä olet tänne tätä iltaa varten kutsunut. Isä, kiitos siitä, että tuolla videon toisella puolella on ollut monet puhuttelussasi. Monet ovat jo kääntäneet videon pois päältäkin, mutta he tulevat vielä takaisin. He tulevat vielä kuuntelemaan, kun ensin otti kipeää joku asia, mutta he avaavat uudestaan. Ja tänäkin päivänä, Herra, sinä olet jokaisen meidän kaikkien kohdalla kosketteleva meidän sydämiämme. Herra, anna meille viisautta, ymmärrystä, ennen kaikkea sinun rakkauttasi ja anteeksi antamisen voimaa avioliitossa, että me siellä osaisimme elää oikein puolisoina toisillemme. Ja ymmärtäisimme, että se on se tärkein tehtävämme, olla siinä kutsussa arvollinen ensin menestymään, että sinä voit kutsussasi ottaa meidät käyttöön myöskin seurakuntasi keskelle, Jumalan seurakunnan keskelle. Herra, kiitos, että monet ovat kutsutut tänäkin päivänä seuraamaan täydellisesti sinun viitoittamaasi tietä. Sinä olet kutsun antanut ja sinä olet kulkenut sen edeltä päin. Anna meille rohkeutta jokaiselle lähteä seuraamaan sinua siinä kutsussa. Ja kiitos Herra, että me voimme tänäkin päivänä luovuttaa sinulle koko elämämme. Tässä olen Herra. Tässä jälleen kerran Herra luovutan koko elämäni sinun käsisi. Tapahtukoon Isä sinun tahtosi, ei minun tahtoni. Anna Herra voima kuolla itselle kaikessa. Riisun meistä pois kaikki sellainen turha, mitä emme tarvitse tässä elämässä. Palvellessamme, Herra, sinua. Ota pois sellainen kaikki, mikä tekee matkan hitaaksi. Ja Herra, kiitos, että varustat meidät palvelemaan sinua jokaisena päivänä. Kiitos, rakas Jeesus, että jäät siunaamaan, varjelemaan ja johdattamaan jokaista. Jeesuksen nimessä. Aamen.